Vituttaa olla kipeänä. Todellakin maksi on ollut vähän huonona nytten parin päivän ajan. En ole tämän takia pystynyt videoa tekemään. Jonkin sortin oksennustauti ilmeisesti tässä päälle pukkaa nyt koko ajan. Niin ei ole vaan jaksanut videoa tehdä nyt. Kuitenkin heti kunhan paranemaan päin on tulossa, niin varmasti lisää videoita on tulossa ja tämmöset taudit, ne vaan vituttaa, että mistä näitä edes tulee, että minkä takia tämmöisiä kukaan nyt saatana edes kehittänyt on, perkele. Mutta maksi palailee takaisin kun pystyy, mutta ei muuta voi sanoa kuin että vituttaa.